Lippukolmesus hukkaa, huudaa vaan lippukolmesus hukkaa. Näin tukki koristaa selässä ajatusviivat aina väliin. Yks näistä oireilleen sadeista on tuvast hiivast. Ne taivaalla keräilee sävyjä riimei takkiensa stässiin. Jos vaikka tästä kaikessa sais väsättyä jotain vois väärist. Tän toisen hukan käsi kiikarit osoittaa kattoon. Ja se kolmas aina välillä joutuu kiven alle kattoon. Ja kot ne laittaa jengin palvoo ajatusviivaa. Ja kohta tää huukki laittaa. Ne ulvoo ja huutaa. Ja ne huutaa. Ja ne huutaa. Assume. Ja ne ulvoo. Ja ne huutaa. Assume. Ja hukat tulee kerää kosmiset rytmit takkiensa stäsi takkiensa, jonka muodot aikoinaan antoi stratosfääri. Ja vain sit yhdeltä ei edelleenkään lähe sorit verestiin ulvotaan nyt tän kaiken edest. Ja ne käsikiikarit osoittaa sinne kattoon. Ja kolmas kiven alle kattoo. Ja koht jengi kuoros ulvoo ajatusviivaa. Ja me laitetaan ne